kanta tähän keskusteluun on? Miksi sulla ei ole tissejä? Kato, meidän idea on se, että... Joo, sä saat se. Rauha. Anna tänne se. Ja nää lautaset, kun sä hajotat ne kaikki. Mä lautas sun kanssa. Mä otan sen nyt jo! Joo, joo! Anna tänne se! No, sä nyt ahdistuksen huvittavaa. No, tässä on mitään huvittavaa. Mä kerkiä kastoo yhdeltä näytöltä tommosia. Ei pysty. Pysty. Onks sä ikinä ennen livestä kuvannut? Ei. Mä haluan katsoa telkkarissa muistiin. No minkä? Onko se kaukosäännin täällä? No ei vittu. Onko se käy missään näkyy? Sinne meni toinen telkkarilapsuset venakkaas. Mä joudun korjaamaan tämän pieni jätki. Mä vaan chatin täällä. Mitä se nyt ragee siellä? No ei mulla ole kaukosäädintää! No ei ole mulla kaukosäädintää! Mihin mä tarvin kaukosäädintä, jos mä pelaan sillä? No vittu, en minä sinun kaukosäätimestäsi tiedä. No en tiedä, kuka sen tietää. Mä en ole koskenutkaan sun kaukosäätimeen. No mä en ole vieläkään koskenutkaan sun kaukosäätimeen. Mä en oo pistänyt sitä mihinkään. Mä otin tuon telkkari, kun tietääks mun äiti ei ollut kotona. Isken sen tähän koneeseen, että mä voin live-striimaa. Ja sit niinku käytin niitä on-screen-nappeja, kun ei mun tarvi muuta kuin painaa päälle. Ja sit se menee automaattisesti HDMI-hin. Daa, niin mihin mä tarvin kaukosäädintä. Ja nyt sillä on hukassa kaukosäädin, se kiljuu tuolla. Moi. Halo! No niin se toimii! Vittu, jes! Ei ollu ees vaikeeta. Kuuliks sä, sun pitää, mä laitan toi jonnekin YouTubeen, mun mutsi tuli rakee. Se tuli tänne. Vittu, anna mun telkkari! Anna se nyt tänne heti! Mikä se... vittu telkkari? No kun mä tiedätkö, mä otin, että se olisi niinku toinen näyttö. Niin mä varastin mun mutsin telkkari, kun se ei ollut kotona. Mitä sitten. Vittu? Ja sit se rupes rakeen, että mä oon vienyt sen kaukosäätimen. Ei vittu. Tuutko sä tähän samaan sessioon mitä jota? Eikö mä oo? Apua, etkö sä yhtään häpeä, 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 häpeä. Kamalaa, etkö sä yhtään häpeä, häpeä.